Akvaariolinnan lajiesittelyssä mangrovetaskuravut. Mangrovetaskurapujen geosesarman sukuun kuuluu yli 50 taskurapulajia, joita yleisesti kutsutaan myös vampyyritaskuravuiksi. Hurjasta nimestä huolimatta vampyyritaskuravut eivät ime verta. Siinä mielessä nimi on kylläkin kuvaava, että vampyyritaskurapu on aktiivisimmillaan öisin. Nimitys juontaa juurensa myös siitä, että useilla lajeilla on kirkkaan punaiset tai kirkkaan keltaiset silmät. Luonnossa vampyyritaskuravut asuttavat mangrovesoita, jokien ja järvien rantoja ja muita kosteita alueita Kaakkois-Aasiasta Salomonsaarille ja Havaijille asti. Vaikka vampyyritaskuravut viihtyvät kosteilla alueilla, ne eivät ole akvaattisia, eli niitä ei voi sijoittaa tavalliseen akvaarioon. Ne viettävät suurimman osan elämästään maalla ja ne hukkuvat, jos ne joutuvat olemaan vedessä liian kauan. Vampyyritaskuravut elävät 2–4-vuotiaiksi. Kooltaan ne ovat pieniä. Keskimäärin niiden keskiruumiin leveys on vain pari senttiä. Tällä videolla näkyvä laji on Geosesarma dennerle, jonka keskiruumiin leveys on parin sentin luokkaa ja kokonaisleveys 6 sentin molemmin puolin. Nämä ravut viihtyvät yksin tai porukalla. Tosin koiraat voivat olla hyvin reviiritietoisia ja aggressiivisia toisiaan kohtaan. Sukupuolet erottaa rapujen saksista. Koiralla sakset ovat kookkaammat kuin naarailla. Lisäksi koiraiden sakset ovat keskenään eri kokoiset. Toinen konsti on verrata rapujen vatsaläppiä. Pyöreähkö vatsaläppä kertoo yksilön olevan naaras, päätä kohden kapeneva läppä kertoo koirasta. Jo 40–50 senttiä leveästä terraariosta tai oikeammin paludaariosta saa mukavan pitopaikan pienelle ryhmälle vampyyritaskurapuja. Terraarion pohjasta suurimman osan tulisi olla maa-aluetta. Vesialueen osuus voi olla esimerkiksi 1/4 koko pohjasta. Vesialueelle kulkemisen tulee olla ravuille vaivatonta ja vettä tulee syvimmässä kohtaa olla sen verran, että ravut halutessaan voivat upottautua kokonaan. Vesialueen lisäksi nämä ravut kaipaavat yli 75% suhteellisen ilmankosteuden, joten terraarion tulee olla riittävän tiivis, ettei kosteus katoa hyvästä ilmanvaihdosta huolimatta. Ilmankosteutta on helppo seurata tähän tarkoitukseen löytyvillä kosteusmittareilla. Tarvittaessa kosteutta nostetaan sumuttamalla terraario vettä. Sumuttelu onnistuu käsipelillä normaalilla suihkupullollakin, mutta vielä helpompi ratkaisu on ajastimin varustettu terraarion sumukone tai sadetusjärjestelmä. Terraarion siivoustarve vähenee huomattavasti, jos terraariosta tehdään bioaktiivinen. Tällöin kaikki terraarion elementit pohjamateriaalista lähtien toimivat yhdessä ja muodostavat terraarion oman ekosysteeminsä, aivan kuten luonnossakin. Tällaisissa terraarioissa pidetään usein myös eläviä siiroja tai hyppyhäntäisiä, jotka syövät terraarion kertyvää orgaanista jätettä ja pitävät pohjamateriaalin ilmavana. Taskuravuille siirret ja hyppyhäntäiset ovat myös mukavaa lisäravintoa. Vampyyritaskuravut kaipaavat piilopaikkoja, joten terraarioon laitetaan juurakoita, kasvillisuutta, kiviä ja muita somisteita. Mitä enemmän terraariossa on rapuja, sitä enemmän piilopaikkoja tarvitaan, jotta jokainen rapu pääsee halutessaan omaan piiloonsa. Terraarion lämpötilana sopiva on noin 22–25 astetta. Usein terraario ei siis kaipaakaan erillistä lämmitintä, vaan huoneen lämpö on riittävä. Valaistukseksi sopii esimerkiksi akvaarion päivänvalolamput, joiden alla kasvitkin viihtyvät. Ravut kasvavat koko ikänsä ja kasvaessaan ne luovat kuorensa. Kuorenvaihdon aikaan ravun ruokahalu on olematon, mutta ruokahalu palaa kyllä, kunhan ravun uusi kuori on kovettunut. Tähän menee jopa pari päivää lajista riippuen. Kuoren muodostamiseen rapu kaipaa kalsiumia, joten sitä on hyvä tarjota muun ruoan mukana läpi rapujen elämän. Syömätavoiltaan taskurapua voisi kuvailla opportunistiksi. Se on kaikkiruokainen ja hyödyntää ravinnokseen monenlaiset ruoanlähteet. Terraariossa ravinto koostuu pääosin selkärangattomista, kuten pakastetuista surviaisesta, artemiasta, grillistä ja monista muista. Ravut syövät myös eläviä selkärangattomia, kypsennettyä kalaa, kostutettua koiraruokaa ja kasviksia. Kalojen hiutaleruuan tuoksu tuntuu olevan ravuille mieleen, sitäkin voi lisätä muun ruoan joukkoon. Ruokavalio on hyvä ja itse asiassa aika helppokin pitää monipuolisena. Kerromme mielellämme lisää. Tervetuloa akvaariolinjaan!